Alex! Tuu kattoo, tää on niin siistiä. Tää on niin näkemisen arvo. Hei, pidä toisinpäin sitä, kun se pysyy paremmin. Hyvä ohje, niin kuin se Antterilla on 5 metriä, niin tippuu tosta alle ja on yhdellä kädellä. Pidä sitä toisinpäin, se pysyy paremmin. Niin sä saat sen täysin kengä. Eikä se on kengä. Jossain. Varmasti tässä aikaa. Niin. Jos tuo tippuu tuolta, niin toivottavasti sulla on matkavakuutus. Onko Mä en tiedä käsittääkö se onko sulla matkavakuutus? Joku kengän katolle. Ja sä yrität saada se alas sieltä. Liikkuu. Hei. Älä Kauemmas, hei. Please. Tallesta on niin hemmaa. Ois se voinut melkein 2 tuntia, jos meikän monoa lumia. Mutta, hei. Se oli meidän mökin. Tää on niin ollut ihan great success tämä aamu. Perussanani, kyllä me tullaan tänne ensi vuonna. Joo. 2 kertaa enemmän viinaa, mutta... Hyvä. No niin, nyt tulee. Ja vitut suksista. Pistä Kaarla se tulemaan tänne vaan. Niin lentää kohta se... Se Meikä- on tuolla katolla sitten. Meikä päähän tästä. Finska kulttuuri. Mistä ihmeestä oot oikeesti se heittänyt, kun se tonne katolle on mennyt? Tää vittu on sellainen suoma. Aivan päissä. Tuli vaan mieleen, että tää passaa myös se ritari ässän tuumaan. Nattivainen vittu Vittu kuolee. Tää vittu filmiä. Jatkahan nyt. Jätkähän neroa. Me saa loppu kaakkoa ihan heikolla. Veesa! Eikö se oo veavirus? Niin se on meidän mökin se missä ei katso se majoon. No niin. Ei tässä ole koko päivää oo aikaa. Aivan hyvin, hei. Tää on kyllä vittu aamia. Sitten kun se tulee se Ulla tänne. Katso, Se on aika hyvä reissu. tää on vittu niinku Taneliin voi verrata, kun se rappasi joku kerta kalja. Hyvä! Takasta sen räjähtänyt aamulla. Tämä edistyy. Tää on kyllä niin nakkailla. Et sitten tuolta ei tule. Ei tullut mieleen. Mikä oikeesti? Jätkä sitä puhelinta tuo. Sekin on se. I found my shoe. Me saa muista Kristuksen tuska. Enää Afrikan nälkäiset lapset. Oikeesti vähän jännitystä, heitellään sitä lumipalloa. Ei oikeesti. Hei. Eläkää vielä katso. Sitten kun Muuten ei saa kenkää ollenkaan. tilanne siis niin otan Ei vittu. Hei, työnnä se sieltä reunasta. Hei! työnnä oikeesti menemään. Työnnä, me saa työnnä. Tässä toimii se. No suomalainen. Kaikki oli sellainen. Oi! En tiedä. Okei. No niin, hei, sieltä joo. Hyvin menee. Kyllä se onnistuu. Melkein saa. Työnnä. Alkaa lailla MacGyverin. Eikö ritaria saa paremmin? No okei, sitä. No niin, nyt ihan.